Tänään me annetaan randomille rahaa, eli tässä on rahaa. Jep, ja tää on part 2. Hei sinä äijä, tuu tänne! Part 1! What? Part 1? Me kolmosessa. Sä saat 2 euroa. 2 euroa? Joo, 2 euroa. Vettä. Okei, onko sä valmis? Joo. Okei, hyvä. Siellä on. Siellä on! Kolme maalia pitää saada! Yes! Hei! Maali meni! Anna mä pelaa. Ei saa Milo aina kiroille. Robin, mitä sä annat sä skillata noin kova? Mä skillaan sitä äijä, mä en tiedä sen nimeä, mutta ihan sama. Mitä? Yes! No niin, antakaa mulle. Oh my god! Robin! Täs! Hei! Ei me voida hävitä näitä pahasti! Me voidaan hävitä näitä pahasti! Äijä skillaa kaikki täällä oikeesti. Mä yritän ottaa palloa. Oda. Jeke! No niin äijä! Miltä tuntuu voittaa? Tuntuu niin hyvältä. Okei. Tässä on sun 2 euroa. Kiitti. Ei mitään. Hyvää päivän jatkoa! Hyvää päivän jatkoa. Tilatkaa tää kanava! Joo, just niin. Te tiedätte mitä tehdään! Moikka! Onko sulla Milo? Sano moikka! Moikka!